Okay, so for this video, I wanted to try something a little bit different. Now, let me know in the comments if you like this or there was something maybe I could improve for the format, but I just wanted to try like a new concept. It's basically my Finnish notebook from 4th grade, I think. So I was about 10 years old. And I was going through it and I saw that I had written this little story called Kolme pientä porsasta. So I mean, there's no context to this, but I'm imagining maybe we had to write a summary of the story Three Little Pigs. So I thought it's probably, I mean, the level of this is going to be harder than like complete beginner, but it's probably easier than, you know, newspaper articles. So what I thought is I would first read this aloud with no subtitles in Finnish, just so you can kind of hear and see how much you would naturally understand. Then I thought I would replay that section and add Finnish subtitles only, so you can listen to it and also read the Finnish at the same time to see if that helps you improve any or if that would help you understand any more of the story. And then finally, I'll replay it with just English subtitles. Kolme pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Kolme pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. Kolme pientä porsasta. Ekaksi pienet porsaat muuttavat pois kotoa. Sitten kun ne löysivät hyvän paikan rakentaa talon, ne rakensivat oman talon itselleen. Eka possu rakensi olkitalon, toka rakensi keppitalon ja kolmas rakensi tiilitalon. Sitten paha susi tuli ja puhalsi olki- ja keppitalon nuri. Sitten kun susi yritti puhaltaa tiilitaloa nuri, hän ei pystynyt kaataa sitä. Niinpä susi kiipesi savupiipusta sisälle, mutta possut olivat panneet hellan päälle. Niinpä sutta ei sen kummemmin nähty, ja possut elivät onnellisina elämänsä loppuun asti. So that was that. Hope you enjoyed that, and I guess that just about concludes this video. So till next time.